Pallon ei päädy. Nilanvaisuus jatkaa. Koivisto vaihtoa. Vuotaa ilmeisesti verta. Kentälle Matti Nuutinen. Palloni päätyrajasta siis ja teemot jatkaa. Pireta, nilanvaisuus 6, Matti Nuutinen, kolmas henkilökohtainen virhe, third personal foul. Toinen joukkuevirhe, second team foul. Edellinen vaihto takaisin, Nuutinen penkille kentälle Koivisto. Kaksi vapaaheittoa viivalla, Seppä. Ensimmäinen sisään. Seitsemänkymmentäkaksi, seitsemänkymmentäseitsemän. Vire, kolmo, seitsemän, Ilari Seppälä, ensimmäinen henkilökohtainen virhe. First personal foul. Kolmas joukkuevirhe, third team foul. Askeleen, Travali. Maisuus jatkaa sinun rajalla. 2 minuuttia 43 sekuntia. Peliaikaa jäljellä. Virhe. Kolmo. Kymmenen, Antto Nikkarinen, toinen henkilökohtainen virhe, second personal foul. Neljäs, joukkuevirhe, fourth team foul. Sivuraja, Paisos. Korjaa ei läksytä, tilanteessa hyökkäjän virhe, Paisos 24. Ryan McDade, offensive foul. Toinen henkilökohtainen virhe, second personal foul. Kolmas joukkuevirhe, third team foul. Kaksi minuuttia. Okei, 2.74.77. Kolme pisteen eroa joukkueiden välillä. Palloiden kaatureja, nilanvaisuus jatkaa. 1:36. Neljättä jaksoa jäljellä, koukkojen pelaaja vaihto. Penkille Seppälä, kentälle Hester.
Pallossa Sino. Kiista pallo. Hikkarina loukkaantuu tilanteessa. Lappeenrannan Amikaus 78-78, 5 minuuttia ottelua pelaamatta. Täällä lukevat 79-77, kun 15 sekuntia peliä jäljellä. Virhen tekijänä Samuli Vantta ja 5. henkilökohtainen virhe, 5th personal foul. Näillä ole Vantta ja vaihtoa. Kentälle 14 Gilberto Clavel. Paisus, pelaaja vaihto. Kentälle 24 Ryan McDill.
Vapaita viivalla Kimmo Uurinen, ensimmäinen ohi. Toimittaa. 77. Kentälleen 500 määrä filosofi Matti Nortinen. No niin, arvo sanoisi. 7 kättä yhteen. 5-5. Vielä virheitä. 37. Ilari Seppälä. Toinen henkilökohtainen virhe. Second personal foul. Joukkoja virheet kolmalla täynnä, vapaaehto viivalle. Viisarin kapteeni Jeb Ivey. Ensimmäinen sisään. Kaikennettavaa. 82-77. Ottelu päättyy kotijoukkueen johtoon 82-77. Viisumit ei ole hävinnyt tällä kaudella vielä kertaakaan kotisalissaan. Saapa nähdä, kuinka tämä on tuon aika kestää. Vuorossa ottelun parhaiden pelaajien.